No niin, nyt me ollaan tekemässä täydellisiä temppuja ja tää on vasta eka tuotantokausi. Ja tän tempun nimi on hävitä kolikko. Elikkä en mä ikinä näytä tää. Teen taikaheilahduksen, napsautan kerran sormia, otan tän liinan pois, kolikko on hävinnyt. Mä teen toisen kerran saman jutun, mut 2 kertaa napsautan sormia, siis kolikko on palannut. Mutta nyt mä näytän teille, miten mä tein tän. Elikkä sulla pitäisi olla lasi ja sitten kynä, teippi, paperi. Sitten nyt piirrät tästä näin tän suuaukon. Näin tosta. Sitten leikkaat tän. Näin. Sitten nyt otat tän lasis ja teippiä. No. Näin. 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 Sitten leikkaat toisen palan. Sitten se näyttää tällaiselta. Sitten jos näkyvä näitä, niin voit vähän leikata. Sitten pistät kolikon paperille, otat liinan ja teet vaikka taikaheilahduksen, napsautat kerran sormia ja näytät kaverillesi. Kolikko on hävinnyt. Teet taas taikaheilahdus ja napsautat 2 kertaa sormia ja sitten se on sulle kata. Nyt se kolikko tuli takas. Voit tästä 2 kertaa, voit lyödä kaverin kanssa vetoa karkista, että pystyt hävittämään kolikon. Kiitos ja tilaa kanava. Ensi lauantaina jatketaan. Saat nähdä kaikki uudet videot, jos tilaat kanavaa. Kiitos, katoit.